alkoi vilkkumaan punainen. Joo, Kai se rekki on sitten päällä. on se. Noniin. Eihän mä voi lähteä Hello YouTube. Sä oot, Mä lähden sun perään. sä oot tämmönen vanha YouTube-tähti. Niin totta. Tai siis oikeastaan tämmönen, joka vaan fiittaa muiden Niin. videoilla. Niin. Joo, mä lähden. Noin, siitä lähti Joakim matkaan tänne Solukoitten maastoon, joka on täällä Sotkamo eteläosissa tämmönen ihan kohtalaisen hieno kalliomaasto, niin kuin tässä varmaan kohta puoliin kuvissa nähdään. Siinä oli äsken Miska ja Veetikin, jotka lähti sitten Joakimin perään juoksemaan tämän saman harjoituksen. En tiedä, nähdäänkö heitä jossain vaiheessa tässä videolla vai ei. Mutta nyt siis pääosissa seurataan tätä Joakimin matkaa. Tämä on siis kuvattu maaliskuun loppupuolella. Ihan tämmöiset kohtalaisen vilpasat kelit, että ainakin hatutta tulee vilu, jos ei riittävästi muuten vauhtia pidä näissä keleissä, mitä täällä nyt on viime aikoina ollut. Ykkösrasti on tommonen pikkunen jyrkänne tuolla yhden kumpareen takana, tämmösen kumpareikkoalueen takana. Melko samanlaisia kumpareita tässä on ympäriinsä, niin kuin nähdään. Siellä näköjään Aaro viilettää edessä, mutta en tiedä oliko hän käynyt jo rastilla, mutta jos ei ollut, niin sitten ainakin viilettiin kyllä ihan väärään suuntaan. Mutta sen verran määrätietoisesti tuolla kyllä paino menemättä todennäköisesti oli käynyt tuolla ykkösrastilla ja löytänytkin sen. Sitten kakkosrastia kohti. Siellä mennään tämmöisten kivikkoalueiden vierestä. Aaro otti ehkä tuommoisen niin kuin oikein kautta kiertävän heikä, kun menee tuolla pitkin keskellä kivikkoa. Joakim otti tämmöisen vähän kiertävämmän valinnan, joka todennäköisesti on varmastikin huomattavasti nopeampi, mitä tuolla kivien keskellä pomppia. Niin kuin tässä nähdään, niin tämä maasto on lähes kauttaaltaan tämmöistä tosi harvaa mäntymettää, missä on tämmöisiä oikein mukavia kalliomäkiä, mittenkä päällä juoksennella. Niin kun näkee kauas, niin pystyy havainnoimaan tuolta kauempaa melko selkeästikin erinäköisiä kohteita, mitä sillä näkyy. Kakkosrasti on tommonen pikkunen notkelma tommosen kumpareitten ja vieressä ja jyrkänteen takana. Katsotaan mitenkä sen rastin nyt tässä otetaan. Pieni mutka tuossa tulee kivikon laajalla, mutta ihan hyvä on suunta siitä huolimatta. Kartahan tänne on tehnyt Vuokatti Jukola kilpailunjohtaja, niin voidaan tässä samaan aikaan tarkkailla, että minkälainen tämä kartta on verrattuna maastoon. Niin maastossa kuin kartalla ainakin tässä kohti näkyy tämmöisiä pieniä kumpareita. Siinä oli ilmeisesti se jyrkänne ja tässä nyt tämä kallion laijalla on tämä oletettu pieni notko, missä tuo kakkosrasti sijaitsi. Sitten kolmosrastille päin melko tämmönen selkeä siirtymäväli tuolla pohjoispuolella on tämmönen avoosu, joka tuolla kuvissakin paistaa ja eteläpuolella sitten taas tämmönen taimikon kuvioraja ja kivikko, niin siitä välistä pitäisi olla suhteellisen helppo loikotella tuommoiselle isolle kivelle, mutta katsotaan mitenkä tästä sitten selviydytään. Nyt ei näy muita kuvissa, niin todennäköisesti Aarokin on jäänyt Joakimin taakse. Mitä muidenkin GPS:iä tässä samaan aikaan seuraan, niin
kaikilla on ollut ihan tämmönen suora viivaa pitkin tehty reitinvalinta tuonne kiveä kohti, jonka luulisi, että kohta täällä kuviossakin tulee tuonne eteen näkyviin. Siellähän se iso kivi jo paistaa kumparen takaa pitkälle. Sieltä sitten nelosrastia kohti on tuommoinen suhteellisen pitkä väli. Nähdään se kohta varmaankin tuossa kuvassa. Eli siinä mennään tuonne maaston parhaimpiin osiin tuommoinen pitkähkö reitinvalintaväli. Joakim lähtee ainakin nyt aluksi vetelemään tuosta kohtuullisen suoraan tässä samaan aikaan, mitä muita tarkkailen myös, niin he tekee tämmöisen melko samantyyppisen reitin valinnan, eli mennään täältä melko suoria linjoja pitkin kohti tuota nelosrastia, mikä on tuommoisen arvaamattoman kanaalin laajalla tuommoinen pieni jyrkänne. Ihan hieno paikka on siellä käydä joskus, jos haluaa käydä tämmöisessä hienossa suunnistusmaastossa, niin tuolla sitä olisi tarjolla. Tässä loikotellaan melko lailla tuon eteläpuolella olevan kuviorajaa suuntaisesti kohti tuota vähän ennen kasirastia olevaa suota. Tässä treenissähän on siis käytössä kartan kääntö, eli nämä 7, 8, 12, 11 rastit ei ole tässä ollut yhtä aikaa näkyvissä. Ainakaan kaikki. Eli V-loksissa näyttää sitten tämä reitti vähän, tai rata vähän sotkuisemmalle, mitä sitten sillä kartalla. Niin kuin tosiaan maaliskuuta ollaan vielä tässä vaiheessa elelty, niin kaikki lumet ei ole vielä sulanut joka paikasta, mutta suurimmaksi osaksi on kyllä jo melko sulaa joka paikassa. Sieltä ihan järkevä valinta kiertää tuota suota pikkusen tuota pohjoiskautta, niin ei tarvitse siellä varmaankin tällä hetkellä melko märässä suossa rämpiä, kun sieltä on justiinsa lumeet sulanut. Suot ei täällä maastossa mitään hirveän kuivia ole muutenkaan, mutta kyllä niistä aina yli pääsee. Siinä jonkun verran nähtiin, että ei toi nyt pahaan merälle vaikuttanut, mutta kylmä se ainakin on. Siitä noustaan tänne seuraavalle Kalliomäelle, josta sitten painellaan ilmeisesti yli melko suoraan. Siinä tähätään tommoseen pieneen notkelmaan, mikä on tuolla kallioiden välissä, niin siitä on selkeä edetä tämän mäen yli. Sen jälkeen pitää vielä ylittää yksi tämmönen isompi selkeä kalliomäki ja sitten siitä 11 rastin tienoilta voidaan lähteä pikkuhiljaa jonkun ajan päästä puttaamaan kohti tuota kanaalia. Siitä mennään suo yli niin, että heilahtaa. Katsotaan sitten, että mistä kohti Joakim ylittää tämä seuraavan mäen. Siinä kohti on tommonen selkeä pikkunen suo, joka menee tuon kalliokumpareen
lävitse, niin sitä seuraavalle pysytään hyvin suunnassa ja päästään ihan hyville linjoille tuota nelosrastia kohti puttaamaan. Siitä vielä yhden kummun yli ja sitten pitäisi olla edessä tuo viimeinen tai ehkä jopa toiseksi viimeinen isompi suo, riippuu että mistä kohti tuonne neloselle sitten päädytään. Siitä taas mennään yli. Katsotaan minnekä sitten päädytään. Siellä oli joku suon silmä, mutta ei välitetä siitä, vaan matka jatkuu. Siitä käydään nyt ilmeisesti tarkoituksella tai ilman tarkoitusta kurkkaamassa tuo 11 rastia mennessä. Se ei ainakaan kyllä pitäisi näkyä tällä hetkellä kartalla, mutta siinä se joka tapauksessa nyt tällä hetkellä oikealla puolella siinti tuo rastikumpare. Siitä sitten rastia kohti ilmeisesti veikkaisin noiden muutamien avokalliokumpareiden kautta. Saa nähdä kuinka siinä onnistutaan. Pientä huhua kuulin, että tuolla nelosrastin lähistöllä olisi ollut hivenen jäistä maastoa, mutta kohtapa se nähdä, että mitä siellä on. Ainakaan tällä hetkellä ei vielä näy suuremmin lunta eikä jäätä. Ja siitä noita avokalliokumpareita seuraillen mennään suoraan kohti nelosta. Ja sitten päästään näkemään, että mikä siellä on ollut tämä tilanne, mistä on huhuja kerrottu. Siitä puikattaa oikeasta jyrkänteiden välistä alas. No siinä on kyllä ihan kohtalainen tommonen jäämöhkäle, mutta siitä saadaan joka tapauksessa leima, jonka jälkeen noustaan täältä kuvan mukaisesta arvaamattomasta kanaalista sitten takaisin tuonne mäen päälle. Ja sieltä sitten matka jatkuu tuota kanaalin laitaa pitkin tuonne kohti viitosrastia, mikä on pistekumpare tuolla kanaalin laidalla. Siinä on melko selkeä reitinvalinta seurailla tuolla hyväkulkuisella mäenpäällysellä tuota kanaalin laitaa. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Vaikuttaa, että sitä lähdetään seurailemaan. Siinä mennään nyt puolivahingossa tai tarkoituksella tuon kymppirastin kautta. Niin on sitten tuttu paikka kartan käännön jälkeen. Mukavan näköistä kainuulaista korpimetsää täällä on. Suunnistella ei ole kyllä polkuja eikä mitään muutakaan ristissielua täällä suunnistusta häiritsemässä. Ainoastaan joitain käärmeitä siellä on tavattu, mutta nekin on varmaan vielä tähän aikaan vasta talviunilla, niin tuskinpa niitäkään on tarvinnut tuolla sen kummemmin varoa. Nyt tämä maastotyyppi muuttuu ihan huomattavasti, eli tullaan tämmöiseen vanhempaan metsään. Kartalta tämmöistä maastotyypin muutosta ei kyllä ainakaan mitenkään selkeästi havaitse, mutta jokaisella kartoittajalla tietenkin voi olla asioista omanlaisensa näkemykset. Kun sitten tuossa edessä näkyvällä mäellä pitäisi jo siitä edessä tuon
pistekumpareen, missä tuo rasti sijaitsee. Ilmeisesti siinä. Eikä ollutkaan, kun siitä löytyi semmonen töyssy. Voisi kuvitella, että tuossa se on. Tosiaan tässä harjoituksessa ei mitään merkkejä täällä rasteilla ole, niin tämän rastioton joutuu tekemään vähän tarkemmin, että on sitten varmasti just eikä melkein siellä, missä pitää. No sitten onkin jo taas vähän haastavampi väli tuosta kohti, eli alkumatka päästään loikottelemaan täällä pitkin ja poikin näitä mukavia kalliomäkiä, mutta sitten loppu on ehkä vähän haastavampi vähän soisempaa ja tasaisempaa maasto-osaa pitkin. Reitin valinta on melko suora, niin kuin tämmöisessä maastossa kannattaakin olla, kun ei kovin kummaisia töyssyjä tuossa matkan varrella ole. Mukavalle tämä eteneminen tässä näyttää. Siitä nähdään tuossa vasemmalla puolella tuo avokalliokumpare, missä on tommonen pieni jyrkänne. Ja nyt saavuttaa sitten tällä pikkuselle suolle, josta ilmeisestikin tähdätään tuonne nenänkärkeen ja sieltä sitten kumparee yli rastia kohti. Sieltä nähdään suon takana ja oletettavasti se rastiympyrän laajalla oleva kumpare, joka on jäänyt tuossa vähän tuohon oikealle puolelle. Ja sieltä kun semmonen loiva kurvi vetää sitten tuonne oikealle päin, niin meidän pitäisi tuonne rastille asti saapua. Siellä näkyy eessä tommonen kunnon töyssy. Tuossa kumpareen päällä, niin siellä on todennäköisesti tuo rastipistekumpare siinä niin. Ja sinne oikein mallikelpoisesti saavuttiin. Ei ole näkynyt aaroa eikä veetiä eikä miskaa ihan hetkeen, niin hyö on vissiin tyytynyt kohtaloonsa ja jääneet tuonne melko kauas taakse. Mitä GPS seuraa, niin ovat olleet tässä vaiheessa tuolla jossain Viitosrastin tienoilla. Täällä sitten laukattaa jo täyttä häkkää kohti Seiskarastia, joka on tuommoinen pieni jyrkänne ilmeisesti. Tässä ei ole mitään kokemusta selkeitä kohdetta välttämättä, mihin tukeutua, vaan pitää sitä vähän tarkemmin pyrkiä lukemaan, että mitä sitä täällä maastossa näkyy, kun on tämmöistä vähän samantyyppistä kumpareikkoa siellä ja täällä ja siellä sun täällä. Tämäkin video on tyypiltään tämmönen varmaan jonkinnäköinen pääsiäisspesiaali, että kaikki tutut virpoo ja muuten on kovat pääsiäismenot kaikilla, kun minutkin tänne haluttiin tätä selostamaan samaan aikaan, kun tästä nyt ilmeisesti kurkataan tämä 12 rasti, joka on tuossa kohta. Tuossa taisi näkyä oikealla puolella jyrkänteessä, niin kuin siitä äsken kuvattiin. Nyt puolelta ei ole ihan varma, että missä sitä ollaan. Sitä en osaa nyt sanoa, että onko ongelma siinä, että
ei oltu aivan kartalla, että missä sitä ollaan menossa, vai oliko sitten kartan kuvauksessa jotakin mielenkiintoista. Sinne on ilmestynyt tommonen jonninmoinen lampi. Eikä ihan pienikään, joka ei kartalla ole ilmeisesti tuossa tuo liveroksissa näkyvä suo. Sitä en tiedä, miten pahasti tässä nyt on ollut jutut viistossa, mutta valitettavasti joudutte tätä nyt kuuntelemaan. Tai jos haluatte vaan kahtoa, niin saan tämän minun höpötyksen tästä mykistäkin. Siinä tehdään pieni mutka tuon lammen takia. Mutta sieltä kivien kautta pitäisi pystyä ampasemaan uudelleen kohti tuota seiskarastia. Näkyisiköhän se jo tuolla edessä päin tuommoisena mäkeenä. Ilmeisesti oli siinä, mutta näytti kyllä ainakin tässä videon perusteella tuo koko rinne aivan samalle. Samaan aikaan voidaan huolella täältä GPS-seurannan puolelta, että Veeti on tässä nyt ottanut pikkusen matkaa kiinni, mutta vielä tässä nyt on tämmönen ihan selkeä yli minuutin keula, niin voi ihan puoletta asetella menemään kohti tuota 8. rastia, joka nyt ehkä muistaakseni kuitenkin vasta oli se kartankäännön rasti. Tässä on tämmönen epämääräinen töyssykkä, jossa Joakim nyt juuri menee, ja sitten on tämmönen iso selkeä kumpari, joka näkyy ilmeisesti tuossa edessä. Ja sen takana rasti on sitten tuommoinen uhusuppa, mikä sitten jonkun legendan mukaan oli ilmeisesti semmoinen, että joutais kartaltakin heivata kokonaan pois. Mutta näistäkin asioista voi olla montaa mieltä, mutta kohta me sitten videolla nähdään, että millekä se on siellä näyttänyt. Siitä tältä isolta kumpareelta nyt vaan alas noin, ja rastin pitäisi olla sitten siellä ennen tuommoista 2 kumparetta. Siellä ilmeisesti ne kumpareet näkyy nyt horisontissa. Onko tämä nyt sitten se suppa? Ilmeisesti, ainakaan kameran kuvissa ei kyllä kovin suurelle näytä, mutta saapahan nähdä, että mitä siellä maastossa sitten on oikeasti todellisuudessa ollut. No, ei takerrota pikkusia yksityiskohtia, vaan jatketaan lasettelua kohti 9 rastia. Se on tuommoinen ihan kiitettävän kokoinen avokalliokumpare taas tuolla huitsin vieressä. Niin katsotaan mitenkä lähettää sinne etenemään. Siitähän järkevintä olisi varmaan mennä tuonne ojan päähän ja sieltä sitten asetella tuon rastiväliviivan suuntaisesti suurin piirtein tuon seuraavan Avokalliomäen läpi tuonne eteläpuolelle, mistä tuolta tulee tuo suo, joka ylitettiin 4. rastille mennessä, ja sieltä kurvata sitten 9 kohti, mutta katsotaanpa mitä täällä tehdään. Nostaa ainakin tuonne mäen päälle ihan niin kuin minä olisin suunnitellut. Ja sitten seurataan tuolta noita hyviä nättäjä avokallioita.
Siinä on noilla mäillä helppo pysyä, kun on hyvä näkyväisyys ja nuo muodot on tuossa kumminkin kohtuullisen selkeitä. Nyt ehkä vaikuttaa, että Joakim menee vähän enemmän tuonne pohjoiseen päin, mitä minä olisin itse mennyt, mutta eihän se minun reitinvalinta välttämättä todellakaan se oikea ole. Sieltä olisi vaan itselle ollut semmoinen varmempi reitti ottaa tuo rasti, mutta toisaalta enpä minä mikään kovin huippusuunnistaja olekaan toisin kuin he. No ei siellä näköjään mitään tommosia suovarmistuksia tarvita, kun sieltä lasetellaan ihan ilman semmosia suoraan kohti rastia. Taktiikkana voisi olla nähdä tuolla tuo rastiympyrän luoteispuolella oleva iso kivi ja siitä sitten kurvata rastia kohti. Katsotaanpa näkyykö sitä täällä videolla. Tuossa se ei kaukana pitäisi olla, siellä taisi ehkä näkyä puitten takana, jonka jälkeen tommonen pieni kurvi tuonne kaakkoa kohti, niin siinä ollaankin jo rastikumpareilla. Tässäkin on tämä avokalliokuvaus, tämmönen hivenen omanlaisensa, eli mitään paljasta kalliotahan täällä ei näissä maastoissa ole, niin kuin nähtiin, vaan enemmänkin nämä kalliot on täällä tämmösiä vähintään jäkälän peittämiä ja saattaa täällä puitakin olla pystyssä, että ei ole semmoista aivan eteläsuomalaista silleitä avokalliota. Sitten mennään taas kohti Kymppirastia. Siellähän jo kerran käytiin tuolla 4-5 välillä tuolla arvaamattoman kanaalin laajalla. Siinä tämän edessä näkyvän mäen takana pitäisi olla sitten taas uudelleen tuo kyseinen pieni avokalliokumpare. Tässä on nämä pistekumpareet ja näiden takana tuolla justiinsa noin näkyy edessä sitten se oikea kumpare. Sinne niin. Sitten 11 väli. 11 rastikin on jo kertaalleen nähty tuonne 4-rastille tullessa. Sillä ei tosi varmaan ihan tarkoituksella käyty, mutta nytpä sitten toivottavasti kohta käydään. Tässä on ihan selkeä reitinvalinta mennä tuota suon laittaa. Haluan kotella tuolla mäen rinteen puolella, niin ei tuossa hirveänä kengät kastu ja helpompi on pitää vauhtia tuossa mäen rinteessä mitä märässä suossa. Ja sieltä on tuo rastin pitäisi jo alkaa siintää tuolla edessä. Siellä näkyykin tuommoista avokalliota. Rasti on siinä semmoinen pieni pistekumpare ennen tuota selkeästi videossa näkyvää jyrkännettä. Katsotaanpas mitenkä sieltä oikea pistekumpare löytyy. Vähän oli tämmönen monimuotoisen olona töyssy, mutta oikealla paikalla sinne joka tapauksessa käytiin, joten voi suunnata katseet kohti rastia 12.
sieltä saadaan nyt nähdä, että mitenkä sinne osuuttaan tällä kertaa. Tuolla tuonne Seiskarastille mennessä oli pieniä haasteita. Voi olla myös kartasta johtuvia. Katsotaan mitenkä sitten täältä suunnasta tuon alueen lähestyminen onnistuu ja mitä siellä maastossa nähdään. Tässä nähdään ainakin nyt edessä tämä iso avokalliomäki, mistä pitäisi olla seetellä melko lailla suoraa reittiä tuonne sen takana olevalle suolle, josta sitten päästään ottamaan rastia. Mutta katsotaanpa, että mitenkä tästä mäen yli edetään. Siitä niin mennään tätä kallioiden ja pikkusten soitteen muodostamaa mosaikkia pitkin läpi suoraan. Ei tässä kyllä isompaa mutkaa tule. Ja hyvää niin. GPS:n puolelta voidaan huuella väliin, että kaikki muut on kyllä taas jäänyt vähän pitemmän matkan taakse. En osaa nyt äkkiä sanoa, että ovatko tehneet jotakin virhettä vai mitä on tapahtunut, mutta aivan eivät ole kannassa tässä tällä hetkellä kiinni. Ja noin sieltä mennään ilmeisesti kahden kumpareen välistä. Tuossa on tämmöiset selkeät jyrkänteet nyt kohta pitäisi olla edessä, josta varmasti saa itsensä kiinni varmaankin tässä ja vedät tuonne oikealle, jonka jälkeen sitten pitäisi edessä siintää tuommoinen jonkinmoinen mäki, jossa on tuommoinen kulmanmuotoinen jyrkänne. Siinä taitaa suoraan edessä tämä kulma näkyä. Siinä on vielä joku nauhakin, ei ole meidän jättämä, mutta samassa rastipisteessä oli kuitenkin. Sen jälkeenpä jätetäänkin nämä tämän maaston hienommat alueet taakse ja lähdetään loikottelemaan tuonne 13 rastia kohden. Tässä on melko samantyyppistä maastoa, mitä oli tuolla 6-7 välilläkin, eli tämmöistä ei ole mitään isompia selkeitä kohteita lukuun ottamatta tuota suolämpärettä tuossa rastivälivion pohjoispuolella vähän ennen rastia numero 13. Mutta tässä sitten saadaan muuten tämä matka taittaa näitä mäen muotoja lukien. Nyt tässä jonkun verran ollaan taitettu tuonne eteläänpäin. En tiedä nähdäänkö tuolla eteläpuolella oleva tuo suonotkelma sitten, minkä suuntaisesti tässä nyt periaatteessa voitaisiin edetä eteenpäin. Mutta joka tapauksessa suunta on kyllä hyvä ja oikea. Seuraavaksi laskeutan täältä mäeltä muutama käyrä alaspäin, niin tullaan tuommoiseen vähän soisempaan alueeseen. Ja katsotaan sitten, että minkälainen reitinvalinta tehdään tälle loppurastin välillä. Jatketaanko suoraan vai otetaanko sitten
rastia jotakin muuta kautta. Vaikka nyt vasta on lumeet sulaneet, niin ei tällä loppujen lopuksi hirveän vetiselle näytä, mutta nyt joudumme valitettavasti toteamaan, että tallennustila on tullut tässä kesken videon tämän kamerasta täyteen, joten joudumme keskeyttämään tämän videon tähän, joten kiitos kun katsoit ja oikein mukavaa päivän jatkoa.